Ukki menee sen päälle, katsotaan pamahtaako se. Joo. Ei. Joo, joo. Ukki, tiedätkö mitä? Nyt Ukki, tiedätkö mitä? Niin. Päästää irti käsi. Mä siihen. Ei kun Ukin vuoro. Hei. On. Päästää käsi irti. Mä tämän täällä ajattu. Ei kun Ukki. Ukki menee sen päälle. No mun vuoro. Katsotaan pamahtaako. Ei. Tämä menee rikki. Ei mene. Eikä mene. Tämä menee. Jukki niin paljon painaa.